Hei ja tervetuloa kuuntelemaan purkua hyvinvointinavigaattorin raportista. Eli olet sen jossain vaiheessa tätä vuotta käynyt täyttämässä meidän pyynnöstä. Ja tänään vähän katsotaan, kun olet saanut sähköpostiin sen sun oman raportin, että miten niitä tuloksia sitten oikein tulkitaan. Mun nimi on Sanna Palomäki ja me mun työparin Jantin Lauran kanssa nyt käydään sitten läpi tätä hyvinvointinavigaattori-asiaa. Eli ollaan tässä työhyvinvoinnilla parempaa työkykyä hankkeessa täällä Vantaan kaupungin liikunnan palvelualueella ja sitä kautta teille on tarjottu tätä mahdollisuutta tämän hyvinvointinavigaattorin täyttämiseen. Lähdetään liikkeelle hyvinvoinnin tukijaloista. Eli tässä on tämmöinen jakkarakuva ja nämä tukijalothan on uni ja palautuminen, liikunta ja ruokailu. Ja jos mietitään tuommoista tuolia, että se olisi, joku jalka olisi vähän lyhyempi kuin toinen, niin silloinhan tuo tuoli, kun siihen istuu, niin se vähän rupeaa keikkumaan. Ja jos on ihan selvästi joku 1 tai 2 jalkaa lyhyempänä, eli nämä meidän hyvinvoinnin osa-alueet jotenkin huonommassa mallissa, niin silloin se tuoli menee aika nopeasti nurin. Eli pelkästään yhtä osa-aluetta ylläpitämällä tätä tuolia ei pidetä ja meidän hyvinvointia ei pidetä pystyssä. Ja tänään tämän palauteluennon yhteydessä tutkaillaan vähän, että mikä teidän osalta on tilanne näiden 3 tukijalan kohdalla. Seuraavaksi lähdetään kurkkaamaan sitä hyvinvointinavigaattoria tarkemmin, ja yksi iso osa tätä navigaattoria on sun luontaisen liikkumistyypin kartoitus. Eli mikä tuntuu sulle luontaisimmalta tyyliltä liikkua ja toteuttaa itseäsi, ja miten se sun luontainen tyyli myös auttaa ylläpitämään motivaatiota liikkumiseen. Tässä näet aika tutun näköisen kuvan. Maailmankartta, niin kuin meistä suurin osa ainakin on tottunut sen näkemään. Mutta entä jos sä katsotkin seuraavaa kuvaa? Miltä se näyttää? Koska tässä samassa kuvassa on ihan se sama informaatio kuin siinä, miten sä oot tottunut sen näkemään, kuulemaan, tulkitsemaan. Mutta täällä se näyttääkin ihan erilaiselta, vaikka siinä on se täsmälleen sama informaatio sullekin saatavilla. Ja sitten jos sitä sieltä Aussin näkökulmasta tuumii, niin tämä on taas heille luonnollisempi tapa tulkita, kun sitten taas meidän länsimainen äskeinen karttakuva saattaa tuntua heille tosi vieraalta ja oudolta, ja sitten joutuukin miettimään vähän enemmän, että missä kohtaa on siellä kartalla heidän Australiansa, kun sitten taas jos me ruvetaan tuolta Suomeen etsimään, niin saa käyttää hetken aikaa tutkimiseen, että mistä se löytyy. Ja tässä on nämä molemmat kuvat vielä vierekkäin, eli se asian mielekkyys riippuu paljon siitä, miten se asia meille viestitään. Ja nyt tässä kohtaa kokeilepa siinä oman ruudun ääressä laittaa sormet ristiin. Älä mieti, laita ne vaan. Sulla tulee joko oikea tai vasen peukku päälle, ja sitten vaihakki sormet päinvastaiseen järjestykseen. Se saattaa mennä sillä aika sujuvasti, tai sitten joutuukin miettimään, että hetkonen, apua, miten ne sinne menee. Ja nyt tunnustele, fiilistele. Mä väitän, tai uskallan väittää, että ei välttämättä tunnu ihan kovin luonnolliselta tai siltä itselle sopivimmalta tavalta. Eli tämä kuvastaa sitä, että ei kaikki tavat liikkua välttämättä tunnu just itselle sopivilta, vaan on tiettyjä tapoja, mitkä kaikki sitten on taas itselle siinä kohtaa mielekkäämpiä ja luonnollisempia. Eli tämä hyvinvointinavigaattori ei ole mikään arvio, persoonallisuusprofiili ei todellakaan. Se ei kerro mitään lahjakkuuksista, taidoista, ei ole yhtä oikeaa tai väärää tapaa toimia ja liikkua. Mutta se, mitä se sulle kertoo, on just niin kuin toi peukaloharjoituskin tai sormiharjoitus tuossa, että mikä on sulle luontaista, mikä tuntuu hyvältä ja oikealta. Mutta sä pystyt siitä profiilista kohta, kun käydään eteenpäin, niin myös kurkkaa, että miten sun
tyylis liikkuu voi muuttua myös paineen alla, tai minkälaisesta muutoksesta liikkumisessa hyötyisit silloin. Eli tästä saat työkalua itsereflektioon tukeen, ja se antaa ehdotuksen sulle, että olisitko ehkä tämmöinen liikkuja, ja jääkö sulle jotain vähän piiloon sokeeseen kulmaan, tai jos on kiire, hektinen arki, niin mitkä on ne asiat, jotka unohtuu ja jää viimeiseksi, ja voisitko jotenkin taklata niitä sitten vähän paremmalle tolalle. Hyvä. Sitten mennään katsomaan vähän tarkemmin tätä profiilia. Nyt voit ottaa sen oman profiilin esiin, jos et ole sitä vielä tehnyt, ja sitten vähän tutkailla sitä ja peilata näihin meidän kertomiin asioihin. Tässä näkyy nyt nämä 4 väriä ja niiden kuvaukset. Käydään niitä vielä vähän. Tässä on hyvin tämmöiset karrikoidut esimerkit, mitä tuossakin lukee, mutta käydään vähän syvällisemmin niitä tässä vielä Lauran kanssa läpi. Mutta 4 väriä siellä on, ja niiden ympärille tai tuon ympyrän sisään on sitten piirtynyt tämmöinen mustalla yhtenäisellä viivalla oleva kuvaaja, joka on se sinun luontainen tyyli tavallaan tämmöisessä normaalissa tilanteessa. Ja sitten punainen katkoviiva, joka kertoo siitä tyylistä paineen alla. Tietenkään tämä ei kerro sitä, että mikä se painetilanne on, mutta voi kuvitella, että joku tämmöinen stressi, kuormittava tilanne elämässä, mistä niitä kelläkin tulee, niin semmoisen alla saattaa sitten toimia vähän eri lailla. Voi olla, että nämä musta ja punainen kuvio on hyvinkin lähellä toisiaan, tai sitten ne voi olla hyvinkin erilaiset. Ja sitten tuolta vasemmasta alakulmasta löytyy vielä prosenttiosuuksina nämä eri värien osuudet näissä profiileissa. Eli esimerkiksi tällä esimerkkityypillä on toi punainen väri, fiilistelijä, on aika suurena luontaisessa tilanteessa, mutta sitten kun siirrytäänkin paineen alle, niin se punainen katoaa sieltä kokonaan. Ja tämä profiilin tarkoitus on tosiaan se, että pohditaan sitä, niin kuin Laura tuossa kertoikin, niin omaa tyyliä, suhdetta siihen liikuntaan, mitkä on niitä omia vahvuuksia, sudenkuoppia, koska me tavallaan pystytään toimimaan kyllä vastoin sitä omaa luontaista tyyliä, mutta pidemmän päälle se ei tunnu hyvältä. Niin kuin esimerkiksi toi, että ne silmät kun sormet laitettaisiin ristiin eri päin, kun on tottunut laittamaan, niin pystyy tehdä, kun sen tietoisesti miettii, mutta se voi tuntua vähän hassulta, ja samaan niin kuin liikunnan suhteen, että jos toimii vastoin sitä omaa luontaista tyyliä, sitä hetken ylläpitää, mutta huonommassa tapauksessa käy lopulta niin, että se sit liikunnasta luopuu kokonaan, koska se tapa liikkua ei ole se itselle luontaisin. Tässä vielä toinen vähän erinäköinen esimerkkiprofiili, eli näitä värejä voi olla tavallaan, miten ne painottuu, niin se 1–3, eli jollakin saattaa olla hyvin vahvana joku tietty väri, ja sitten taas tässäkin näkyy tämmöinen aika tasainen jakauma, varsinkin tuon niin kuin luontaisen tyylin osalta, että siellä on oikeastaan niin kuin sininen, keltainen ja punainen kaikki painottuneita, ja sitten se on niin kuin itse voi pohtia, että kun me vähän kerrotaan, että miten nämä eri tyylit ja värit näyttäytyvät ihmisillä, niin miettiä, että mikä osa sieltä sitten kolahtaa itselle, mutta se on ihan normaalia. Ja niin kuin tuossa todettiin jo, niin näin on mitenkään arvottavia tai toistaan parempia, vaan tämä kannattaa ottaa semmoisena niin kuin mielenkiintoisena ja ohjaavana informaationa. Kun tätä profiilia aletaan tarkastella, niin sieltä voi ensiksi katsoa, että onko siellä enemmän tämmöistä ehkä sinivihreää painotusta tai sitten toisaalta punakeltaista painotusta. Se voi olla myös, että siellä on niin kuin nämä vastakkaiset värit edustettuna tai muuta, ja sekin on ihan ok ja normaalia, mutta tässä nyt vähän tämmöistä johdattelua hyvin tosiaan kärjistettyjen esimerkkien kautta, mutta saatat kuitenkin huomata sieltä jo tunnistaa sitä omasta toimintatyylistä joitain asioita. Eli nämä sinivihreät tyypit toimii mielellään tämän kuvan osoittamalla tavalla, eli on joku lähtötilanne, asetetaan joku tavoite ja tehdään suunnitelma, jonka jälkeen sitä suunnitelmaa toteutetaan, kunnes päästään tähän tavoitteeseen. He on hyvin lineaarisia ja asiakeskeisiä usein, ja
mielellään tekee vielä jonkun ehkä mittauksen siinä alkutilanteessa, että on hyvin selkeä, että mitkä ne stepit on ja että se on myös niin kuin mitattava sitten se lopputulema. Ja nämä tavoitteet on näillä tyypeillä hyvin konkreettisia yleensä. Se voi olla vaikka sellainen, että tästä eteenpäin 3 kuukautta kävelen 5 kilometriä 4 kertaa viikossa. Ja todennäköisesti nämä tyypit myös tekee sen ja he voi tehdä sen lähes missä ympäristössä vaan, vaikka jossain teollisuusaluetta ympäri kävellen, kunhan he saa tämän oman tietynlaisen suoritteensa tehtyä. Ja tämä on ehkä semmoinen tyypillinen, jos lukee nyt vaikka ennen kesää tai vuodenvaihteen jälkeen, että lisää liikuntaa, pudota painoasi, tee tarkka suunnitelma ja noudata sitä. Eli tämä on ehkä semmoinen malli, mitä paljon niin kuin mediassa ja monet valmentajat ehkä myös tarjoaa asiakkaille toimintatavaksi. Ja osalle ihmisistä on hyvin luonteinen tapa, että heille on ok, että okei, painan tänään näin monta kiloa, 4 kuukauden päästä haluan painaa näin monta kiloa ja sitten mennään sitä kohti. Ja esimerkiksi tälle vihreälle tyypille varsinkin on niin kuin tärkeää, että siinä on niin kuin yksityiskohtainen suunnitelma siinä välissä, mitä he voi noudattaa, että he ovat hyvin tämmöisiä suunnitelmaorientoituneita. Ja sinisetkin haluaa niin kuin varmistaa, että se tehdään tehokkaasti ja mitattavasti se asia, mitä he ikinä lähteekään tekemään. Sitten tarkastellaan vastapuolelta tämmöistä vähän erilaista tapaa toimia. Eli nyt katsotaan näitä punakeltaisia tyyppejä. Heidän luontainen tyyli on erilainen kuin sinivihreillä, eli kun lähdetään jostain tilanteesta liikkeelle, hekin asettaa tavoitteen, mutta se ei välttämättä ole niin selkeästi mitattava. Se voi olla vähän semmoinen laajempi, kauaskantoisempi ajatus ja sitä kohti mennään, mutta siinä saattaa tulla semmoisia fiilistunnepohjalta erilaisia rönsyjä ja heille se on erittäin ok. Heitä ei haittaakaan, että se matka ei ole niin lineaarinen. Ja tämä on edelleen ihan yhtä oikea tapa, vaikka kuvana toki voi tulla sellainen fiilis, että aina eteneminen pisteestä X pisteeseen Y mahdollisimman suoraviivaisesti olisi ehkä se paras juttu, mutta on ihan yhtä hyvä tapa toimia. Ja näille tyypeille luonnollinen, että jos heitä pusketaan siihen tosiaan median ja kaiken tuomaan malliin, missä mennään hirveän suoraviivaisesti, niin se tuntuu heistä väärältä, se ei tunnu kivalta, että ei pysty yhtään joustaa tai tehdä muutoksia, ja silloin saattaa olla, että se matka katkeaa, jos ei he toimi tämän oman luontaisen tyylinsä mukaan. Eli he haluavat enemmän niin kuin tietää, että mitä tämmöinen muutos voisi heille tarkoittaa pitkällä tähtäimellä. He ei ole niin kiinnostuneista niistä tarkoista luvuista, vaan he voivat ihan mennä semmoista hyvää oloa tai muuta kohti. Ja varsinkin täällä keltaisella on se, että semmoinen suunnitelmallisuus ahdistaa, että jos heille on tehty ihan semmoinen päivän tarkka liikuntasuunnitelma ja siinä lukee, että tänään pitäisi mennä salille, sitten ulkona paistaa aurinko ja olisi ihana mennä kävelylle, niin sitten heitä ahdistaa, että voiko he tehdä tätä muutosta. Ja pahimmillaan siinä käy, että ei mennä salille eikä mennä kävelylle, vaan unohdetaan liikunta kokonaan ja lähdetäänkin kaverin kanssa leffaan ja pizzalle. Toki sekin on joskus ihan ok, mutta ymmärrätte varmaan, että tähän liikuntaan liittyy, että se on ehkä täällä näillä tyypeillä se sudenkuoppa, että jos ei ole yhtään joustavaraa, niin heillä loppuu motivaatio. Jes, kurkataan vielä lisää infoa näistä eri väreistä. Eli mikä on luontaista taas punakeltaisille ja mikä taas sitten sinivihreille. Eli keltapunaiset, niin heille ei tuota stressiä, vaikka siellä olisikin monta asiaa samaan aikaan rinnakkain päällekkäin. He haluavat paljon kokeilla uutta. Ihmiset on tärkeitä. Ja niin kuin tuossa jo Sannan kertomana aikaisemmin kuulittekin, että se punaisella etenkin se fiilis, se tunne siitä, niin se on hyvin se luontainen motivoiva tekijä, se ei heitä stressaa. Ja sitten keltaisilla taas se tulevaisuus,
niin kuin Sanna tuossa kuvasi, että semmoinen säntin tarkka suunnitelma todennäköisesti ahdistaa ja sitten kaikki jää tekemättä, niin keltaista hyvin paljon kannustaa se, että mikä se on sitten tulevaisuudessa, että keltaisen tavoite voi hyvin olla se, että hän haluaa pärjätä sitten eläkeikäisenä lasten kanssa siellä lattialla touhuten, että kunto on riittävä siihen. Ja sitten se polku on just vähän mutkikkaampi ehkä, että se ei ole niin suoraviivainen. Kun taas sitten sinivihreitä, heitä ei ahdista ne tarkatkaan suunnitelmat ja haluaa ottaa asiat kerrallaan. Ja se tieto, faktaperustainen taito on heille hyvin tärkeää. Et vihreille etenkin ne teot, millä tavalla tehdään, missä järjestyksessä just se suunnitelmallisuus on tärkeää. Ja sinisellä sitten vahvasti se tieto, faktapohja siinä sitten taustalla, mitä hyödyntää, että he usein arvioi, että kuin realistisesti saavutettavissa nykyisen tiedon pohjalta se tuleva tavoite on, ja sitten se arvioidaan, että onko se saavutettavissa, ja kun todetaan, että on, niin sitten sitä kohti mennään, kun höyryjuna oikeastaan. Mutta sitten vaikka me ollaan nyt tässä just kerrottu, että on paljon yhteneväisyyksiä sinivihreillä ja punakeltaisilla, niin myöskin sit näin päin väreistä löytyy paljon yhtäläisyyksiä. Eli sinikeltaisilla on yhteistä kuitenkin se, että he haluavat paljon keskustella, pohtia, miettiä abstraktilla tasolla ja paljon teoriaa ja se faktapohja siellä taustalla ja niiden käsittely on se, mikä on heille mielekästä luontaista, että heitä ei se stressaa. Ja myös semmoinen tietynlainen luova yhdistely sitten sieltä faktan ja teorioiden käsitteiden pohjalta ja niiden soveltaminen, jotta sitten päästään tavoitteita kohti, niin se onnistuu heiltä aika sweet side. Mutta sitten myös punaisella ja vihreällä on paljon yhteistä, että heillä se tekeminen, koordinointi, vaikka punaisilla saattaisi olla asioita montakin samaan aikaan lomittain, limittäin, niin he pystyvät kuitenkin koordinoimaan, järjestelemään niitä. Ja sitten molemmat värit näistä on hyvin viestinnällisiä ilmaisevia, eli jos taas sitten tuolla toisella puolella on se semmoinen faktapohja, niin täällä on kuitenkin sitten taas vihreälläkin sitä tunnetta, ilmaisua niistä asioista ja hyvin monin aistein havainnoi asioita. Et siellä on sekä se fiilis, ilmapiiri, mutta myös sit se konkretia, mikä heitä sit hyödyntää ja auttaa eteenpäin. Ja sitten mikä tieto on siellä motivaation kannalta keskeisen tärkeä eri väreille, niin keltaisella miksi tätä tehdään, miksi hän hyötyy siitä, niin se on erityisesti täällä keltaiselle aika henkilökohtainen miksi, että ehkä semmoinen yleismaailmallinen miksi ei riitä, että keltaisen pitää löytää se henkilökohtainen miksi-motivaatio sen tavoitteen taustalle. Sitten taas punaisella se kuka, fiilis, ilmapiiri tai sitten ne ihmiset siinä ympärillä, eli kuka siinä on auttamassa häntä eteenpäin tavoitteissa, kuka tekee hänen kanssaan sitä liikkumista, minkälaisessa ilmapiirissä toimii. Sitten taas vihreällä, niin kuin jo tuolta Sannankin kertomana äsken tuli hyvin esille, että miten sitä tavoitetta kohti edetään, että hyvin semmoinen järjestelmällinen, suunnitelmallinen, tosi tarkatkin ohjeet on vihreille hyviä motivaatioapuja. Ja sitten taas sinisellä korostuu se faktapohja, mitä ja ne teoriat siellä taustalla. Sitten kurkkaillaan vielä eri värien vahvuuksia, mistä he hyötyy liikkumisessa ja siihen motivoitumisessa. Sinisen isoimmat vahvuudet on hyvin järkiminä pohjaisia, eli hän on realisti, kriittinen, looginen, analysoi paljon, taloudellisuus ja tehokkuus, ja ne numerot, tilastot ja faktapohjat on siellä vahvasti taustalla, ja yleensä se mittaaminen tavalla tai toisella on siniselle hyvin tärkeää, että sinisen kannalta sitten taas se, että jos sitä mittausta ei pystykään toteuttamaan, vaikka loppuu kesken lenkin
tuosta rannekellosta akku, niin se saattaa siniselle olla jo semmoinen, että nyt loppu muuten tämä lenkkikin sitten, että tämä on niin kuin jo hukkaan heitetty. Eli se saattaa olla siellä sellainen pieni sudenkuoppa, mutta sinisen kannattaa ehdottomasti hyödyntää näitä kuitenkin sit siinä liikuntamotivaation tukemisessa. Sitten vihreällä vahvuudet. Siellä on sellainen turvallisuushakuinen minä, mutta ei mitenkään negatiivisessa mielessä, vaan vihreä haluaa suunnitella tarkkaan ja huolella, olla ajoissa, organisoi, eli todennäköisesti myös järjestää aikaa sille liikkumiselle ja haluaa joko itse luoda ne ohjeet tai suunnitelmat tai sitten pyytää toki tähän apua. Mutta vihreä tykkää noudattaa tarkasti niitä sääntöjä, eli niin kuin tuossa jo aikaisemmin tullut esille, niin sitten kun vihreä pääsee käyntiin, vaikka se aloitus olisi vähän hitaampi, niin hän kyllä sitten porskuttaa sitä tavoitetta kohti ihan kaikkien harmaidenkin kivien läpi. Menee kielisolmuun. Ei se mitään. Tsekataan seuraavaksi punainen, eli punaisen vahvuudet. Punaisella se on hyvin viestivä minä, eli punainen puhuu paljon, saattaa olla mussakin punaista jonkun verran. Tunteet on vahvasti punaisella mukana. Hän on hyvin ilmaisukykyinen, tukee, opettaa, auttaa, saa ehkä tempastua mukaansa muitakin siihen liikkumiseen ja aistii myös ne muiden tunteet ja sen ilmapiirin. Eli punaiselle periaatteessa kaikki semmoiset fiilispohjaiset rennot tai musiikki, paljon sisältävät ehkä tanssilliset liikuntamuodot. Luontokin saattaa olla, että siellä ei välttämättä ole sitä porukkaa, mutta sitten on taas se ilmapiiri, ympäristö semmoinen, mistä hän saa sen hyvän ja ihanan fiiliksen ja sen hyvän olon kehoon. Eli punainen muistaa vahvasti, vaikka liikkumisesta olisikin ollut pidempi tauko, niin sen hyvän olon kehossa ja mielessä ja todennäköisesti on sieltä sit motivoitunut palaamaan myös liikunnan pariin. Sitten keltaisen vahvuudet. Keltainen on tämmöinen hyvin kokeileva minä, eli hän näkee sen kokonaisuuden, vision sinne tulevaisuuden suuntaan, on hyvin utelias, mielikuvitusta riittää ja pitää hyvin spontaaneistakin kokeiluista ja sitten haluaa ehkä jopa soveltaa niitä sääntöjä, tai jos hänellä on joku ohjelma, niin tarvii just sen liikkumavaran, niin kuin Sanna tuossa aikaisemmin sanoi, että ei ahdistaa todennäköisesti, jos pitää noudattaa säntillistä, vaan semmoinen tietynlainen väljyys hänen liikkumisessaan on hänelle mielekästä. Voi myös jonkun verran spekuloida ja sitten ottaa myös riskejä, eli semmoinen elämyspohjainen liikunta on keltaiselle hyvin sopivaa ja on yksi keltaisen vahvuuksista. No niin, eli toivottavasti nyt saitte vähän apua tunnistamaan sen kuvaajan lisäksi, että mikä väri teitä puhuttelee ja pystytte ehkä jatkossa vähän paremmin sitä omaa liikkumista ja toimintaa rakentaa sitä omaa motivaatiota tukevaksi sen oman luontaisen tyylin kautta. Tarkastellaan nyt vielä näitä 3 hyvinvoinnin tukijalkaa, joista alussa puhuin ja mitkä näkyy myös sitten tässä hyvinvointinavigaattorin raportissa. Ja aloitetaan sieltä liikunnalla. Tähän ensin näytän näitä liikkumisen valtakunnallisia suosituksia, jotka on vahvasti tietysti sitten raportinkin taustalla ja ne arvot ja arviot siellä perustuu näihin. Ja tykkään näyttää tätä kuvaajaa sen takia, että tämä on nykyään rakennettu tämmöiseksi pyramiidiksi, jonka pohjalla itse asiassa on se uni, joka on sitten kuitenkin ehkä se tukevin ja tärkein näistä hyvinvoinnin tukijaloista. Eli todennäköisesti, jos se unta ei ole riittävästi, niin sitten se liikkumisen sisällyttäminen ja terveellinen ravinto on myös niin kuin vaikeampi pitää hallinnassa. Sitten nykyään paljon istutaan työelämässä ja kotona ja vapaa-ajalla ja kaikkea, niin se, että tulisi edes niitä pieniä katkoja siihen istumiseen, sitä totta kai tulee, mutta se, että välillä muistaisi nousta ylös ja ehkä työskennellä seisoma-asennosta edes ja jalotella, venytellä, tehdä jotain aina kun voi. Sitten seuraava taso on tämä kevyt liikuskelu,
eli mahdollisimman usein tämmöisiä pieniä siirtymiä, kävellen, pyörällä, koiran ulkoilutusta, kevyitä kotitöitä ja muuta semmoista. Sitten vasta pyramidin ylinosa on tätä varsinaista liikkumista, ja sitä suositellaan, mikä on ollut jo pitkään niin kuin ihan maailmalla vallitseva suositus, että reipasta liikkumista tai olisi 2 tuntia 30 minuuttia viikossa, tai sitten rasittavaa liikkumista 1 tuntia 15 minuuttia viikossa. Tämä on se minimi, mikä tavallaan ajatellaan, että pystyisi ylläpitämään sitä terveyttä. Jos mikä on reipasta ja mikä on rasittavaa, niin verrattuna kevyen liikuskeluun, niin näissä molemmissa pitäisi pikkusen ainakin tulla hengästymistä. Reippaassa liikkumisessa vielä sillä tasolla, että pystyt puhumaan siitä hengästymisestä huolimatta. Ja rasittava liikkuminen on jo sen verran kovatehosta, että puhuminen ei enää sitten tunnu niin sujuvalta ja kivalta, kun on hengästynyt siinä kohtaa. Näiden lisäksi lihaskuntoa ja liikehallintaa 2 kertaa viikossa olisi suositus. Ehkä se osuus, mikä suomalaisilla useimmin jää täyttymättä. Tarkoittaa sitä, että rasitetaan meidän isoja lihaksia kehossa ja myös sitten pidetään tavallaan niistä huolta venyttelyn tai muun tämmöisen niin kuin liikehallinnan puolen kautta. Ja mikä on nykyään hienoa, niin nämähän suositukset on semmoiset, että ei tarvitse olla, että vaan 5 tai 10 minuutin tai 30 minuutin pätkät lasketaan, vaan ihan kaikki liike lasketaan, ja sekin, että jos jotain lihaskuntoa harjoittaa, niin se ei välttämättä tarkoita, että se pitää olla tunti raudan liikuttelua kuntosalilla, vaan se voi olla kotona vaikka jonkun kävelyn päälle 15 minuutinkin pätkä, jotain itselle mieleisiä liikkeitä. Tämä kannattaa, tämä annostelu ja näkökulma, että millä niin kuin luodaan se pohja. Ja sitten tuo huippu on kuitenkin vain pieni osa siitä meidän liikkumisen kokonaisuudesta, eli siihen arkiliikkumiseen ja siihen pohjaan kannattaa kyllä kiinnittää huomiota. Nyt mennään sitten siihen varsinaisen raportin näkymään. Eli tämä liikunnan sivu tulee vähän erinäköisenä sen mukaan, oletko vastannut, että liikut säännöllisesti tai et liiku säännöllisesti. Ensimmäisenä tässä on nyt meillä tämä en liiku säännöllisesti sivu. Tuo vasen laita on joka tapauksessa tuossa raportissa kaikilla samannäköinen, eli siihen on se teidän arvioitu istumisaika per päivä, eli joko semmoista istuskelua tai sohvalla makoilua tai muuta tämmöistä niin kuin hereilläoloaikana. Ei ole mikään helpoin arvioitava asia, mutta helposti, jos työpäivä on suurimmaksi osaksi istumista, niin, ja kyllä siellä vapaa-ajalta tulee, että mennään tuonne 7-9 tuntia, mikä tässäkin kuva-ajassa on, niin valitettavan helposti. Sitten se on arkiliikunta, mitä äsken tuossa jo vähän kerroinkin, että tavoite on 7 päivänä viikossa, eli käytännössä kuitenkin se ihan kaikki kotona puuhastelu, tai jos kotoa yhtään lähtee jalan tai muuten lihasvoimin liikkeelle, niin lasketaan ne tuonne arkiliikuntaan. Tässähän ei ole niitä määriä kysytty, vaan ainoastaan niitä kertoja. Mutta tavoite olisi ehdottomasti tässä, että se kuitenkin olisi se 7 päivänä viikossa. Sitten kysytään tuosta istumisen tauottamisesta, koska sekin tosiaan siellä suosituksessa nykyään on mukana. Ja tämmöinen niin 1-2 kertaa päivässäkin on jo ihan hyvä taso, varsinkin jos jotain työpäivää miettiä. Tietoisesti muistaa muutenkin, kun nousta lounaalle tai vessaan, niin se on jo ihan hyvä alku. Ja kyllä sitten keho meille yrittää myös yleensä viestiä. Sitten on tuommoinen värikenttä, mihin on sitten tämä niin kuin istumisen ja liikunnan suhde tavallaan kuvattu. Että se paljon istumista pystyy jonkun verran sillä liikunnalla kompensoimaan, mutta ei kuitenkaan täysin, koska yleensä ne meidän liikuntahetket on ajallisesti aika lyhyitä verrattuna sitten tähän istumisen määrään, mitä kertyy. Mutta tässä on tämmöisiä esimerkkityyppejä, tässä on jo voitte itse lukea, siinä on ihan hyvät kuvaukset näistä, että mahdolliset liikuntahaasteet, mitä ne voi olla. Mitä me ollaan Lauran kanssa huomattu, niin aika tyypillisiä on esimerkiksi meidän asiakaskunnassa tämmöiset ajan puutteesta protestoijat, eli
varsinkin jos on ruuhkavuosi tai muut semmoista elämäntilannetta, että on paljon kaikkea, niin tuntuu, että eihän sille liikunnalle nyt vaan jää aikaa. Ja sitten varsinkin, jos on vielä tämmöinen punakeltainen tyyppi, joka ei ehkä ole niin suunnitelmallinen, ei jaksaisi niin kuin laittaa sinne kalenteriin hirveästi suunnitella etukäteen, että mistä löytyy se rako liikunnalle. Mutta ehkä niin kuin näille tyypeille lohdutuksena se, että kun se arkiliikkuminen ja jos niihin arkisiin toimintoihin, töihin menoon tai kauppareissuun tai johonkin lasten viemiseen harrastukseen tai muuhun yhdistää sitä liikuntaa, niin sieltä rupeaa ainakin sitä niin kuin aerobisen liikunnan, reippaan rasittavan liikunnan puolta kyllä kertymään. Ja tietyissä elämäntilanteissa se vaan vaatii sitä, että sitä oikeasti katsoo sitä kalenteria, että missä nyt se hetki siellä voisi olla. Ja meidän hyvinvointivalmennuksestakin ollaan myös sit apuna näissä pohdinnoissa, jos enemmänkin asia huolettaa. Toinen aika tyypillinen on sitten tämmöinen kaikki tai ei mitään tyyppi, ja toisaalta myös tämä epärealistinen vaatija menee samaan kategoriaan, eli ajattelee, että se liikuntahetki pitää ehkä kestoltaan olla tietyn mittainen, eli riitä mikään ihan lyhyt pätkä, ja sitten pitää tulla kunnolla heki ja muuta. Ja sitten ei motivoidu ollenkaan just tästä ajatuksesta, että vähän on parempi kuin mitään. Mutta ehkä se, että sitten voisi miettiä sitä, että voiko se olla, vaikka se olisi ajallisesti lyhyt, niin pystyykö siitä liikuntahetkestä silti tehdä semmoisen tehokkaan. Tai sitten toisaalta, että jos on vähän matalampi tehoinen, niin just tämmöiset arkiliikkumiset ja muut, niin siitäkin saattaa kuitenkin olla hyötyä. Mutta ei varmasti vaikein, jos helpoin ratkaisu, jos on tottunut siihen, että vaikka aiemmassa elämänvaiheessa on pystynyt liikkumaan usein ja kovatehoisesti. No sitten katsotaan vielä tämmöisen säännöllisen liikkujan näkymää. Se on vähän erilainen, eli tuo vasen laita on ihan sama, että siellä on nämä istumiset ja arkiliikunnat sun muut. Tässä oikealla näkyy sitten nämä pylväsdiagrammit, mitkä näissä on kysytty niin kuinka usein liikut viikossa suhteessa tämän terveysliikuntasuositukseen. Eli ei ole nyt kysytty varsinaisesti niitä aikoja, mutta on ehkä ajateltu, että kun tässä on esimerkiksi kestävyysliikunnan osalta laittu toi 3-4 kertaa viikossa, että suunnilleen, jos sen pilkkoo sen 2,5 tuntia reipasta tai tunti 15 rasittavaa, niin se voisi muodostua 3 tai 4 kerrasta viikossa. Sitten lihaskuntoa se 2 kertaa viikossa, kehohuoltoa kerran tai 2 viikossa olisi tavoite. Ja hyvä muistaa, että tuohon lihaskuntoon monet jättää, niin kuin tässäkin näkymässä on, että vastaa, että sitä ei tule ollenkaan, mutta siinä on kyse kuitenkin meidän kehon isojen lihasten kuormittamisesta. Ja esimerkiksi joskus porrasnousut, pallopelit, jopa raskaat kotityöt saattaa niitä kuormittaa. Että se ei aina tarkoita, että pitää jonnekin kuntosalille lähteä tai varsinaisesti nostella jotain raskasta kuormaa. Niin sitäkin saattaa tavallaan näin myöskään niin poissulje toisiaan, vaikka suositus on tietyllä tavalla muodostettu, että niitä lihaskuntakertoja saattaa kuitenkin sinne viikkoon tulla. No sitten tässä on kysytty vielä, että harjoittelun rasitustasoa, eli kuinka usein hengästyy tai tuntee lihaspoltetta treeneissä. Se on hyvä, että sitä tulee useimmiten ja tavallaan, että mitä enemmän hengästyy, niin sitä paremmassa kunnossa meidän hengitys- ja verenkiertoelimistö pysyy. Mutta sitten olisi kuitenkin hyvä, että myös semmoista kevyempää palauttavaa liikuntaa mahtuu sinne viikkoon. Että on sitten jotain kävelyä tai muuten semmoista puuhastelua kotona tai jotain venyttelyä, koska jos jatkuvasti kehoa vaan kuormittaa maksimaalisesti, niin pitää olla tosi tarkka sen palautumisen ja muun kanssa, että se keho sitten jaksaa eikä käy sitten ylikierroksilla ja vaikuta esimerkiksi uneen. Toinen uneen vaikuttava asia voi olla tämä liikkumisen aika, eli mihin aikaan liikut useimmiten, siihen on vain yhden tai useamman rastin laittaa. Ja tietysti hirveästi, jos on jotain harrastuksia, että mihin aikaan nyt sattuu olemaan järjestetty ja miten pääsee, on työt ja mahdollisesti perhe tai muuten sosiaalinen elämä, mikä vaikuttaa näihin aikatauluihin. Mutta todettakoon tästä nyt se, että toi kello 22 jälkeinen
tai lähelläkin sitä, niin kuin jos ajatellaan, että nukkumaan mentäisiin 22-23 välillä vaikka niin arkisin, niin että hirveän monena iltana viikossa ei tulisi sitä liikuntaa niin myöhään, varsinkin jos huomaa yhtään, että se siihen omaan uneen ja vireyteen vaikuttaa, niin sitten pitäisi pyrkiä rytmittämään se liikkuminen silleen, että uni ja muu jaksaminen ei siitä liikaa kärsi. Otetaan seuraavaksi hyvinvoinnin tukijalan ravinto-osiota, eli mitä ja miten syöt. Ihan ensimmäisenä siellä ravintokohdassa sun navigaattorissa löytyy vasemmalta painoindeksi. Se laskee kaikille niiden tietojen perusteella, mitä sä oot sinne antanut, mutta se on nyt myös kohta, mihin me ei juurikaan painoarvoa anneta. Se ei kuitenkaan kerro meidän kehon koostumuksesta mitään. Et toki jos sä huomaat, että se viisari on siellä ihan tapissa oranssilla, niin sitten on hyvä erityisesti kiinnittää seuraaviin ravintoasioihin huomiota, mutta toi ei myöskään kerro kehon koostumuksesta mitään. Sitten jos sulla on joku erikoisruokavalio, niin sulla saattaa olla siellä täppää tässä esimerkkiprofiilissa. Ei ole nyt mitään erikoisruokavalioita henkilöllä käytössä. Keskellä siinä sun navigaattorissa on näkyvissä vastausten perusteella päivittäiset ateriat ja niiden rytmitys. Eli siellä on tummennetulla tekstillä aamiainen, lounas ja illallinen, jotka on sen päivittäisen ateriarytmin tärkeimmät syömiskohdat, ja niiden lisäksi siellä on sitten välipala ja iltapalakin mainittuna. Ja välipaloista siinä on vielä erikseen avattuna sun vastausten perusteella, että minkä tyyppisiä välipaloja yleisimmin syöt ja käytät. Se, mikä on erittäin tärkeää tuosta päivittäisestä ateriarytmistä huomata, on se väli ja tiheys. Eli jos sä syöt liian tiheästi siellä, sä tuut syöneeksi todennäköisesti liian paljon, eikä sun vatsasuolisto saa levättyä, ja siitä seuraa sitten erinäköisiä vaivoja, mutta ehkä niin kuin yleisin, mihin ollaan meidänkin valmennuksissa törmätty, on se, että sitten ateriavälit venyy liian pitkäksi, jolloin verensokeri heittelee paljon siellä, ja sitten saattaa tulla erinäköisiä syömishaasteita, mitä katsotaan kohta parin dian päästä vielä. Sitten täällä alhaalla saattaa olla sulla mittarissa nuoli ulkona syömisestä, mutta jos olet harvoin käynyt ulkona syömässä, niin se jää tosiaan tyhjäksi niin kuin tässä kuvaajassa. Mutta se, mikä on hyvä huomioida, että jos se ulkona syönti on täällä useita kertoja viikossa, niin sit huomion kiinnittäminen siihen, että minkälaista ravintosisältöä sieltä tulee syötyä. Että jos se on pääsääntöisesti pikaruokaloita ja kahviloita ja sieltä pieniä herkkuja, niin sitten se ravintosisältö ei välttämättä ole kovin laadukasta, ja se saattaa aiheuttaa sitten niitä syömishaasteita. Mutta sitten sulla on tämmöinen todella kattava sivu siellä navigaattorissa, ja ylhäällä vasemmalla on se suosituslautasmalli, mistä koostuu terveellinen lautanen. Eli isoin osa tulisi olla kasviksia, salaattia, vihanneksia, 1/3 hiilareita, on se sitten perunaa, riisiä, pastaa, leipää, ja 1/3 sitten proteiinia, lihaa, kanaa, kalaa ja vegetuotteita. Sitten siinä vieressä voi olla samanlainen suosituksen mukainen lautasmalli, jos sun lautasmalli muistuttaa suurimmaksi osaksi tuota suositusta, mutta sitten se voi olla niin kuin tällä esimerkkiprofiililla, eli siellä onkin 1/3 kaikkea. Ja tämä itse asiassa taisi olla Suomen toisiksi yleisin lautasmalli, mutta eikä tässäkään sinänsä mitään vikaa ole. Ainut, mikä tässä on hyvä huomioida, että tämä lautasmalli on yleensä aktiiviurheilijoille tai aktiivikestävyysliikkujoille, eli 1/3 kaikkea, jolloin sit, kun kuitenkin valtaosa meistä on ihan perusliikkuja, niin meidän hyvinvoinnin kannalta olisi tärkeää, että meidän lautasmalli olisi kohti tätä suositusta. Sitten täällä oikealla yläkulmassa on koottuna taas kerroilla, eli ei puhuta sinänsä määristä täälläkään, niin kuin niissä liikuntakoneissakin, mutta paljon juot vettä, tuleeko siellä kahvia, teetä, ja sitten jos on muita erikoiskahveja, mehuja, light-juomia, niin siellä on sitten sun vastausten perusteella erikokoiset pylväät. Sitten tässä on purettu erikseen vielä
sun syömistä yleisiin suosituksiin verrattuna, ja siellä on aina joko pieninä pareina tai pieninä ryppäinä lajiteltuna sitten nämä syömiskohdat, ja ihanteellista olisi, että jokaisesta parista tai pienestä ryppäästä jokin pylväs olisi täällä suositusten mukaisissa kerroissa. Eli nyt jos tsekkaillaan tätä esimerkkiprofiilia, niin tuolla esimerkiksi kala yltää tuon suosituksen niin kuin alareunaan tuolla, kun sitten taas punainen liha, prosessoitu liha pomppaa sieltä suositusten yli. Eli tämän kuvaajan kautta pystyt tosi havainnollisestikin tsekkaamaan, että mitä kaikkea se sun lautanen sisältää ja kuinka paljon sulla on siellä sitten eri ravintoaineita tulossa. Ja sitten jos huomaa sieltä, että okei, hedelmät, marjat jää tosi alakanttiin ja sitten siellä vaikka on haasteita siinä syömisessä, niin sitten täältä jompaa kumpaa ainakin pikkuhiljaa ylöspäin, koska sitten tässä ihan alimmaisena on ne elintarvikkeet, joita tulisi syödä maltillisesti. Ja täällä voi olla myös ihan punaisiakin palkkeja, jos tulee monta kertaa viikossa vaaleita leipää syötyä, niin etenkin jos tämä palkki on koholla, sitten täällä on vaikka hedelmät ja marjat taas alakanttiin, niin mitä jos sä vaihtaisitkin niiden suhdetta toisinpäin, esimerkiksi välipalojen muodossa, niin saattaa vaikuttaa isostikin sun omaan hyvinvointiin. Ja sitten sulla löytyy vielä tämmöinen mahdolliset syömishaasteet sivu sieltä, ja etenkin se ruokarytmi, niin jos siellä on siinä niitä isoja välejä, venyy, sen suositukseen olisi 3-4 tuntia, aamupala ja vaikka lounaan välissä ja välipalakin ehkä siihen väliin, mutta jos se venyykin 5-6 tuntiin, niin sitten saattaa käydä, että siellä illalla tekisi mieli syödä koko kaappi tyhjäksi tai popsia koko pitkä ilta, kaikkea mahdollista mitä löytyy, niin tsekkaa ihmeessä siitä sun omasta navigaattoristasi, että minkälaisia syömishaasteita sulla saattaa nousta tänne ja luet vielä tarkemmin nuo kuvaukset ja sitten palaat vielä tälle sivulle tsekkaamaan, että mitä se sisältö on ja minkälainen ruokarytmi on. Että auttaisiko ne välipalat siellä, kun miettii niiden laadun, että siellä olisi pikkasen proteiinia, hyvää hiilaria, että se olisi vaikka täysjyvä leipä pienellä leikkeleellä. Niin pienilläkin korjauksilla voi saada tosi isoa hyvää muutosta aikaiseksi omassa hyvinvoinnista ravinnon kautta. Sitten tarkastellaan vielä meidän hyvinvoinnin, niin kuin tuossa ehkä aiemmin sanoinkin jo, että ehkä sitten kuitenkin sitä vahvinta tukijalkaa, jota sieltä ei ainakaan kannattaisi siitä meidän hyvinvoinnin jakkarasta hirveästi lähteä sahaamaan poikki, että arki ja vapaa-aika toimii sujuvasti. Tässä navigaattorissa on nyt tämmöinen kontisivu, jossa on ensin kysytty, että teetkö vuorotyötä, nukkumaan mennä aikaa. Ja sitä kannattaa nyt peilata sit vähän tietysti ensinnäkin siihen, että mihin aikaan on niin kuin varsinkin arkisin niin kuin tarve herätä. Että onko työ sellainen, että vaatii, että olet vaikka kello 8 jo joka päivä paikalla jossain, vai onko semmoista joustavampaa, tai teetkö osittain etätöitä ja muuta. Tämmöistä asiat vaikuttaa. Mutta kuitenkin, kun aikuiselle se suositus olisi 7-9 tuntia saada sitä unta yössä, niin aika monelle se kuitenkin tarkoittaa, että tuossa 22-23 välillä pitäisi nukkumaan mennä, että sitten ehtii sinne töihin tai muihin askareisiin herätä. Ja toi piirteysherättyäsi liittyy jonkun verran siihen, että missä unisyklin vaiheessa heräät, eli se niin kuin heti, mutta sitten se yleisfiilis, että jos tuntuu, että aina on melkein väsynyt ja muuta, niin siinäkin vaiheessa siihen ensinkin siihen unen mittaan, mutta sitten myös niihin laatuasioihin pitäisi kiinnittää huomiota. Ja yksi tämä digiaktiivisuus, mikä tässä on sitten kolmannessa sarakkeessa, eli digiaktiivisuus 30 minuuttia ennen nukkumaan menoa, varmasti suurin osa tietää ja tiedostaa sen, että se ei ole hirveän hyvä sen unen kannalta. Ja mekin on tässä Lauran kanssa tehty tämmöisiä first beat-analyysejä tämän syksyn aikana ja nähty aika konkreettisesti se, että miten se
tavallaan vireystilan nousu tulee sen digiaktiivisuuden kautta, tai että just ennen nukkumaan katsoo jotain uutisia tai telkkarista jotain tai jännittävää tai muuta, niin se vireystila saattaa nousta tosi paljon siinä just ennen nukkumaan menoa, ja sitten se saattaa tunnilla tai parillakin jopa viivästyä se niin kuin hyvä uni ja palautuminen siinä unen aikana. Et mikä kenellekin sit sopii, että onko se joku kirjan lukeminen tai äänikirjan musiikin kuuntelu, jonkun rentoutusharjoituksen tekeminen siinä sängyssä tai jotain muuta tällaista, mikä sitten tavallaan rauhoittaisi meitä kohti sitä unta, ja saattaa olla tosi isokin vaikutus siihen meidän uneen. Toki myös se päivän aikaiset palautumishetket, että jos koko päivän ollaan niin kuin hirveän aktiivisia, jopa kuormittuneita, vireitä, että jos ei siinä tule yhtään sitä palautumista päivän aikana, niin saattaa olla vaikea sitten sen unen aikana palautua riittävästi ja olla seuraavana päivänä virkeä, vaikka sitä unta niin kuin jopa määrällisesti olisi siellä riittävästi. Ne palautumishetket voi olla tosi lyhyitä, ihan vaan semmoista pysähtymistä, vähän oman hengityksen ajatusten tarkastelua. Välttämättä semmoinen, että mennään, mikä on aika tyypillinen ajatus kuitenkin rentoutumisesta työpäivän päälle, vähän pötkölleen sohvalle ja katsotaan telkkaria. Niin se on itse asiassa monella semmoinen, mikä ei varsinaisesti vielä palauta, että se pitäisi olla jotain muut semmoista oikeasti vireystilaa laskevaa tekemistä. Ja sinne työpäivän sisäänkin olisi hyvä mahduttaa ainakin semmoisia pieniä katkoja, että esimerkiksi opetustyössä nyt luonnollisesti tulee, että kun oppitunnit vaihtuu ja muuta, niin semmoisia pieniä katkoja, niin sitten tehdään semmoista itselle jotenkin rauhoittavaa tekemistä. Välillä se voi olla se, että käy pikku happihyppelyllä ulkona tai juttelee rauhassa kollegoiden kanssa, mielellään tietysti välillä muistakin kuin työasioista. Mutta jos tuntuu, että stressi on tapissa ja ei ehkä nuku riittävästi, niin ainakin silloin näitä palautumishetkiä olisi hyvä ihan suunnitella ja sisällyttää sinne omaan arkeen. Sitten tässä on eritelty koettu stressi työssä ja vapaa-ajalla. Tässä esimerkkiprofiilissa nyt se vapaa-aika on selkeästi rennompaa kuin se työ, mutta jollakin voi olla jopa toisinpäin, että se on hirveästi elämäntilanteesta kiinni ja onko vastuussa lähinnä itsestään vai sitten muistakin läheisistä ja onko niin kuin paljon mahduttanut asioita vaikka sinne vapaa-aikaan. Mutta nyt on käyty nämä kaikki tämän navigaattorin osa-alueet läpi. Toivottavasti olet saanut semmoista itseäsi hyödyttävää informaatiota siitä irti. Ja me jätetään tämmöinen pieni kotitehtävä, pohdintatehtävä teille tässä lopuksi. Eli nyt kun on käyty nämä hyvinvoinnin 3 osa-aluetta läpi ja myös toki sitä liikkumisen luontaista tyyliä tuossa aluksi, niin jos tuntuu, että hyvinvointiasiat on hyvällä mallilla, niin kannustan aina niin kuin kiinnittämään huomiotakin niihin hyviin asioihin ja poimii sieltä ihan, että mitkä on niitä hyviä tottumuksia, mitkä kannattelee sinua arjessa, sun hyvinvointia, ja niin tunnista ne ja pidä niistä asioista kiinni. Sieltä ainakin semmoinen 1, 2, 3 asiaa voi poimia. Mutta sitten jos tuntuu, että jo ihan sen oman olon pohjalta tai mitä tuossa navigaattorissa tuli erilaisia tuloksia suhteessa suosituksiin, niin mitkä olisi 1 tai 2 semmoista konkreettista asiaa, mitä voisit niissä sun hyvinvointituttumuksissa alkaa muuttamaan. Suositellaan toki, että ne on semmoisia järkevän kokoisia haasteita ja muutoksia, mitä lähdet tekemään. Ja niin kuin tuossa käytiin sitä luontaista tyyliä läpi, niin se, että toisille on ehkä tyypillisempää asettaa sitten nämä muutostavoitteet semmoisiksi hyvin konkreettisiksi. Joillakin se voi olla semmoista vaan niin kuin yleisempää jaksamiseen ja hyvinvointiin liittyvää. Mutta kannustan hetkeksi pysähtyä vielä pohtiin näitä asioita tämän raportin pohjalta ja mitä ollaan tässä nyt kerrottu. Ja jos isommin jäi joku asia mietityttämään tai niin kuin oma hyvinvointi, niin mehän tämän hankkeen puitteissa järjestetään henkilökohtaista hyvinvointivalmennusta, missä on sitten tämmöinen vähän tiiviimpi 4 kuukauden valmennusjakso, missä toki vähän niin kuin painottaa nimenomaan sitä liikunnan osa-aluetta, mutta ihan kaikista hyvinvointiasioista on kuitenkin siinä mahdollista meidän kanssa keskustella, niin
Lauraan tai muuhun voi sitten olla siihen liittyen yhteydessä, jos se kiinnostaa. Ja siihen edelleen on mahdollista kuitenkin lähteä mukaan. Mutta nyt tämän purun osalta me kiitetään mielenkiinnosta ja toivotaan mukavaa päivänjatkoa. Kiitos sun ajasta. Kiitos.